vaikuttamista otetaan pois. Se toi menee täysin siihen omine aikoinen, niin mä olisin ihan repinyt peliverkkarit noista noin, mutta säännöt on muuttunut ja no jo jäähyjä kyllä joo. Mutta nyt Ilveksellä iso etsikkoaika. Illan 4. ylivoima Jens Löken kautta sinne maalin eteen yritys. Siinä on Jokipakka edessä. Jokipakka, joka jakeli kyllä tuohon erään viime hetkien isoon maaliin, Otto Rauhalan maaliin, todellisen Namu Karkin maalin edustalle. Ja Ilves kasaamaan ylivoimaa Simon Johansson. Taputellut siis 40 tehopistettä jo tuolta pakin tontilta ja on ennusteessa nyt sellaisessa 50 tehopisteen tahdissa menossa kohti liigan pakkien pistepörssin ja maalipörssin voittoa. Ja tosiaan niin kuin tuli sanottua, niin suuntaa Sveitsiin. Se kävi jo selväksi, nimittäin uusi seura EHC Kloten vahvisti tuon siirron, eli sitä ei tarvitse spekuloida. Joo, kyllähän sen tasopelaaja on, että se aika selvää oli, että tämän kauden jälkeen häntä ei tässä liigassa nähdä. Mutta hienoa, että ollaan nähty ja hienoa, että Pohjois-Amerikan reissulta palasi kuitenkin tänne vielä. Arvosti Ilvestä niin paljon, että halusi takaisin tulla ja saatiin hänestä nauttia täällä. Ja saadaan tietysti tää loppukausi vielä erikoisosaamista nauttia. Kyllä. Tämän ottelun yleisömäärä. Tuulolan rangaistusta, minuutti 9 sekuntia jäljellä. Yli 12 000 katsojaa tänään on jälleen hallissa. Hyvin on väkeä ja aika hyvä meininki on ollut kyllä täällä Tapparan kotipelissä myös. Ilves ylivoima jatkuu. Matias Mäntykivi, Julius Mattila. Aloituksesta Tappara kiekolle ja siitä keskialueen läpi, joten näin Tappara vaihtaa siellä vielä alivoimamiehitystään kun Arttu Pelli. KK kasvatti pudottaa alakertaan. Mäntykivi tulee hyökkäys sinisen yli. Siitä leikkaa keskustaan laukoon. Nousee yläilmoihin Jokipakka pomppivaan kiekkoon. Ilves tulee siitä vastaan Quenwell. Ratinen. Ja ylivoimakuvio tästä kuntoon Ratinen. Nyt siinä konttaa vähän Suvanto keskellä. Ja näin Ilves pääsee rauhoittamaan tilanteen oikein kunnolla. Ja vielä on ylivoimaa 40 sekuntia jäljellä. Quenwell viivaan. Pelli, Quenwell, Ratinen. Pelli, Quenwell on siellä, Latinkia tulossa. Kiekko kimpoaa Mäntykivi. Pääsee siirtämään Pellille viivaan. Puolustaja katsoo, nyt lipsahtaa syöttö. Ja siitä kuittaa Pavel. Käy Mäntykivellä vähän huono tuurikin tossa. Sen verran hyvin tuli reboundit, että maali oli tyhjänä, mutta se 2-30 senttiä sivuun eikä saanut sitä suoraan laukausta ja sit se oli jo myöhäistä. Samalla alkaa Joni Tuulolan osalta kakku loppuu ja siinä on Matin Mikon paikka. Aivan avotontilta pääsee jo siinä kokeilemaan, mutta Ilves kestää tämän. Se olisi ollut alivoimamaali, mutta olisi siinä on konditionaali muoto. Joni Tuulola takaisin tasaviisikoin, mennään 4 minuuttia pelattu ottelun kolmatta erää. Tappara johtaa 3-1. Otto Rauhala. Kiekko viivaan, Jokipakka. Heittää päätypelin käyntiin Henrik Haapala. Otto Rauhala tulee jälleen tuohon laitaan vastaan. Rauhala lätty viivaan Jokipakka. Jokipakka yrittää maalille, Quenwell edessä. Nyt Tappara pitää pidempää pätkää kiekkoa hyökkäysalueella Matin Mikko. Matin Mikko on muuten koko liigan plus-miinustilaston ykkönen, plus 25 live-seurannassa, hänellä plus 1 siis tänään taulussa. Koko liigan plus-miinustilaston ykkönen, Bricklin laukaus ja sinne hanskaa nuolen, Armalis torjuu. Keskialueella jälleen Mattilan kautta vähän alakertaan. Rautiainen väistää taklauksen. Tappara-fanit lyövät tällä hetkellä rytmiä kiekko maalille. Sieltä tulee Joni Tuulola. Benjamin Rautiainen. Rautiainen heittää kiekkoa päätyy. Mattila. Pitkällä kaarroksella. Rautiainen. Sitten iskee Parikka, vetää Rautiaisen sinne jään pintaan ja sieltä tulee seuraava kakkonen. Ja siellä on myös